Pekka. Moi. Painottaisiko muutama sana siitä? Joo, ilman muuta. Meillä on auki olevasta paikasta. Me rekrytään. Ja nyt ollaan viimeinkin pääsemässä vauhtiin tämän kasvuekosysteemisopimusasian kanssa. Seinäkinhän pääsi mahtavasti mukaan tähän yliopistokeskuskaupunkina, tähän kansalliseen menettelyyn. Ja nyt tosiaan rekry on auki. Eli haetaan asiantuntijaa. Kyllä. Älkä suuristuva teollisuus painopisteeseen. Juuri. Ja sä voisit oikeastaan nyt sanoa, että minkälaista osaajaa siihen sitten halutaan? No teknologiateollisuuden ymmärrys olisi kauhean kiva ja tarvitaan myös logistiikan ymmärrystä ja ylipäätään tyyppiä, joka pärjää noiden yritysten kanssa. Tekee asiakastyötä hyvällä teholla. Kyllä, joo. Ja toivena tietysti olisi, että asiantuntija pääsisi aloittamaan heti tässä nyt sitten. Joo, mahdollisimman pian, kun tätä on nyt odotettu kyllänsä kauan. Kyllä, niinpä. Sano vielä joku sana siitä, että minkälainen persoona. No mun mielestä tehokas, yhteistyökykyinen ja juuri sellainen, joka osaa tehdä niin kuin asiakastyötä. Siinä pitää niin kuin yritysten kanssa olla tosi paljon koko ajan tekemisissä. Kyllä. Ja ymmärtää tavallaan sen, että mikä hyöty on yrityksille siitä yhteistyöstä, mitä rakentaa. Niinpä. No konkreettisesti muutama esimerkki, mitä tämä haussa oleva asiantuntija sitten pääsee tekemään. No, se pääsee jututtamaan näitä meidän automaatio- tai teknologia-alan yrityksiä kaikkia ja tekee tavallaan yhteenvetoa, että no mitä meidän kannattaa ottaa steppejä, että näiden yritysten kilpailukyky ja se yhteistyö, valmius paranee. Se on mun mielestä se iso juttu. Kyllä, niinpä. Mä itse teen siihen kasvuekosopimusmenettelyyn sitten sitä byrokraattista puolta, hoitelen sinne TEMin suuntaan niitä suhteita, mutta toki semmoinen niin kuin kehittämistyöstä ja rahoitusinstrumenteista. Kyllä, tietysti. Tuntemuskin on eduksi. Mutta meillä on myös hyviä asiantuntijoita, jotka auttaa. Niinpä niin, kyllä. Paikka on siis auki, alkaisi mielellään maaliskuussa. Palkkatoimittajan hakemusta CV:ineen sitten vaan tulemaan meille. Niin on. Hae nyt.